Yrityksille töitä. Ne rahat menee hyväntekeväisyyteen, joka on Sauli Niinistön ja mun perustama yhdistys Tukikummit. Onnea siihen tehtävään ja tsemppiä. Mitä te otatte? Me otetaan The Glow Hotelli ehdottomasti ja sitten Tukikummit. Okei. Yes. Eli meille jää Nikita ja teurastama. Loistavaa. Kiitos. Hauskaa kisaa. Mun myös. Mä tykkään tässä jotain Glow Hotellille suunnitellut suomalaiset säännöt. Yeah. Upgrade to responsible living tai niin. Saman aikaan tehtävät vaikka kauppiaat olemassa, että se olisi kiinnostavia baareihin kannattaa mennä. Eikö osaa pieni. Miten se koko prosessi siitä on Jotka pois. Sitten siellä on muutama. Sitten jää mamma lomalla. Se tehtävä mun mielestä liittyy siihen, että Mikä se olisi? Eli some. Facebookin Kuinka monta ihmistä on tehnyt hyvää? Esimerkiksi 200. Yrityksen ruokalassa